Oikein hyvää maanantai-iltaa, hyvät ystävät, ja tervetuloa Oletko kuulolla ohjelman pari. Minä olen Tuula Ketola ja olen toimittajana tässä Aurinkorannikon turistikirkon omassa ohjelmassa. Tänään mulla on vieraana Hannu Lahtinen, tuolta Marttyyrien ääni rystä, mutta ennen kuin mä päästän Hannua ääneen, niin me kuuntelemme Nina Ostromia. No niin Hannu, Hannu Lahtinen, mistä päin maailmaa sä olet tullut Aurinko rannikolle? Me tultiin eilen Annen kanssa tänne Lahdesta. Otko ihan syntyjäs lahtelainen? Ei, en mä ihan Lahdesta, oon asunut lapsuuden Espoossa ja, ja sitten pääkaupunkiseudulla silleen siinä ulkopuolella Sipoossa ja Porvoossa ja niin poispäin. Kuule millainen lapsuuden koti sulla oli? Mulla on oikeastaan ollut ihan tasapainoinen, hyvä lapsuuden koti ja, ja silleen ihan vanhemmat olleet ihan hyvässä ammatissa ja turvattu koti ja tälleen, että hienoja muistoja on paljon lapsuudesta, esimerkiksi siellä Espoossa niin isän kanssa aina keväällä puunattiin tämmöistä puuvenettä ja oli hieno päästä saaristoon ja kalaan ja monia hienoja muistoja jalkapalloa pelatessa ja jääkiekkoa ja hienoja asioita. Kuuluuko uskon asiat sun lapsuuden kotiin? No täytyy sanoa, että nämä asiat oli aika paljon vieraampia sillä tavalla, että ei meillä paljon uskonnosta ja tämmöistä puhuttu. Ja toki kyllä kuuluttiin kirkkoon ja joulukirkoon, se on ollut hieno kokemus silleen, kun lapsena mentiin tuonne maaseudulle satakuntaan mummo ja papan luokse. Ja se oli aina traditio käydä joulukirkossa, se oli semmoinen jylhä, hieno kokemus. Ja äiti opetti tällaisen levolle lasken luojan ja jonkun kerran kävin pyhäkoulussa, mutta hyvin etäistä oli tämmöiset uskontoon liittyvät kysymykset. No opitko sitten henkilökohtaisesti rukoilemaan vai oliko se tämmöinen vain litania, minkä sä luit äidin mieliksi? Joo, silloin pikkupoikana joskus tuota, niin, niin, luin äidin mieliksi tämän levolle lasken mutta siinä se sitten on ollut. Kävikö se rippikoulun? Joo, mä kävin rippikoulun. Miten se vaikutti sinuun? No se oli oikeastaan ihan mielenkiintoinen, että... Tuossa iässä niin aina mietitään aletaan miettiä elämän kysymyksiä, tärkeimpiä kysymyksiä elämässä, vaikka ja murrosi käy murtautuu esiin ja näin, niin alkaa tulee irtaantumista vanhemmista ja kyseenalaistetaan asioita ja vaikka se on semmoista vähän hulivili aikaa, niin kuitenkin myös ihan nämä elämän perimmäiset kysymykset tulee, että mulla ei oikeastaan rippikoulussa semmoista mielenkiintoisia asioita mieleen, että mitä Jumalasta ja tällä tavalla, että tota, niin onko tässä jotain? Aivan. No missä vaiheessa sä oot kuullut, muistatko ensimmäisen kerran kuulleesi, että ihmisen pitäisi tulla uskoon? Joo, mä en tämmöisistä käsitteistä kuin uskoon tulo tai muista tiennyt yhtään mitään, mutta 80-luvulla siellä Kosun Siporssa, niin meidän koulukeskuksessa, Alko tapahtumaan tämmöisiä asioita. Siellä oli musiikin opettaja Hannu Heikki Hyppönen ja hänen oli hyvin tunnettu, silloin oli hurrikaanesissa ja muissa yhtiöissä lauloja. Oli hyvin suosittu musiikin opettaja ja, ja kaikki nuoret tykkäsivät hänestä tosi paljon. Ja sen kevätjuhlissakin kevät laulettiin nallepuhia siellä ja se oli mukavaa aikaa. Ja, ja hän myöhemmin me pelattiin jalkapalloa korista ja tälleen yhdessä. Ja, ja sitten kerran tämä Hannu Heikki Hanski sanoi, että hän lähtee vähän maailmalle ja, ja tuota niin, hän päätyi itse asiassa tänne aurinkorannikolle silloin ja, ja tuota niin oli tuossa tämmöisessä koulussa hänet oli, me ei kukaan ei tiedetty hänen kristillistä vakavuudesta, mikä hän ei ollut kauhean tosissaan vielä silloin, kun siellä koulussa tunnettiin hänet. Me, me ei tiedetty näistä asioista mitään, eh, mutta hän oli liftaamassa tuolla Saksassa ja ja tuota niin, semmoinen pakettiauto pysähtyi, jossa oli tällaisia uskovia nuoria ja he kertoi hänelle sitten Jeesuksesta, Kristuksesta ja hän löysi hänet, sitten tuli niin sanotusti uskoon ja tämä Hannu Heikki oli tuossa torema linoksessa sitten tämmöisessä opetuslapsiuskoulussa tai miksi sitä nyt sanotaan ja vajaa vuoden päivät ja kerran hän koki sitten kun hän oli alkanut oppia rukoille, että ihan niin kuin hän sanoi, että me takaisin siihen koulukeskukseen Sipoose, josta olet lähtenyt ja samana aamuna tästä mitään tietämättä sen paikan johtaja tuli sanoon Hannu Heikille, että hei, että hän kokee, että Jumala puhuu tämmöksi että sun pitää lähteä pois täältä ja mennä takaisin siihen koulukeskukseen, missä sä olit mursiikin opettajana. Hän tuli takaisin ja silloin hän oli muuttunut ja alkoi laulaa, laulut oli muuttunut, alkoi laulaa Jeesuksesta ja, ja se oli ihan iso puheenaihe koko koulussa ja, ja ihmeteltiin, että mitä sille kaverille on tapahtunut ja mulla oli paras kaveri, jonka nimi on Esa asuttiin samalla kadulla ja, ja tota niin, niin, tämä Esa on hy, hyvästä kodista tulee kanssa, ja, mutta siinä kodissa ei usko ollenkaan Jumalan olemassaoloa ja, ja tota, mä muistan, kun hänen isänsäkin selitti, että Raamattu on tämmöinen juutalaisten satukirja ja muuta tällaista ja Esa uskoi enemmän tämmöiseen tieteelliseen maailmankatsomukseen ja Muuta. Mutta eksä tuli kerran meille kotiin ja sanoi, että hei Hannu, tiedät sä, mitä mulle on tapahtunut. Ja mä sanoin, että mitä sulla oikein tapahtui? Sä että siis todella mahtavaa mulle tapahtunut. No enhän mä osannut ajatella mitään muuta, että silloin on uusi tyttöystävä. Mä kysyin, että onko se hyvän näköinen. että onko se tumma vai vaaleja ja tämmöistä. Että en mä mitään muuta, sitten tämä kaveri pamautti pommin mulle ja sanoi, että tiedät sä että, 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 että mä oon kohdannut Jumalaa ja Jeesus on totta ja kaikkea. Ja, ja säkin Jeesusta ja mä olin ihan, ihan järkyttynyt kauheessa, ihan rauhallisesti nyt tämä homma. Ja mä ihmettelin, mitä sille oikein on tapahtunut, Mutta siitä lähti mun elämäksi sellainen eh, prosessi, että mä aloin miettiä, että iltaisin sitten kotona, että Voisiko on, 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 on onko tässä elämässä niin jotain muutakin kuin vain se, mitä tässä nyt on? On, mitä näkyy ja onko elämällä, mikä elämän tarkoituksia, tuommoisia kysymyksiä, että jatkuuko se tosiaan kuoleman jälkeen? Ja? mä aloin jotenkin ajattelee semmoista, että olisikohan Jumala sittenkin niin kuin, totta ja tälleen monia kysymyksiä alkoi tulee mielestä. Kerran tämä Esa yllätti, mutta sanoi, että ei Hannu, lähde hänen mukaansa. Ja kysyin, että sori, että minne mennään. Sanoi, että ei silloin väli, että se selvii kohta. Ja, ja hän vei mut tämmöiseen ränsistyneeseen taloon, jossa pidettiin hengellisiä tilaisuuksia. Ja mä ajattelin, että ei hyvää päivää. Miten se mulle tälleen on voinut tehdä? Edessä oli vielä pari paikkaa vapaana, se oli muuten se pieni tupa täys. Ja mä katsoin, että onko täällä katoiksessa missään tämmöistä kuin exit. Pääsee äkkiä pois ja alkaa olla liian villiin menoa. Mutta joku siellä niinku kiinnitti mut sinne, että mä en osannut lähteä minnekään. Että kun ne ihmiset puhuu Jumalasta ihan kuin ne tuntis hänet. Ne niin puhuu hänestä niin todellisesta henkilöstä. Ja se alkoi kiinnittää mua, että jotenkin mä aloin tätä. Ja Mulla sitten tavallaan niin tulee kaksi ääntä. Ei mitään konkreettista ääntä ole, mutta toinen ääni aivan kuin sanoo mulle, että lähe äkkiä vetään täältä. Että et sä tajua, että sun kaverit nauraa sut aivan pihalle ja sun elämä on yhtä mustaa maalataan tikkurilan värikolorin, kaikista mustimmilla värisävyillä, jos tulee kuin uskovainen, että hyvä mies lähde äkkiä pois täältä. Mutta sitten toinen ääni, aivan kuin siinä sanoisi, näin voi sanoa, niin sanoi, että hei, että kerran sä olen yksin, minun valtaistuimeni edessä. Ja silloin tuli sellainen asia, että voidaan sanoa, ihmiset sanoo niin kuin Jumalan pelkoa. Ja mä en tiedä, miten tuommoisissa tilaisuuksissa pitää käyttäytyä. Ihmiset istuvat, niin kuin suomalaiset istuvat yleensä hartaana ja vain suomalaiset pystyvät olemaan niin hartaita. Mä kenenkään muun nähnyt olevan niin hartaita kuin suomalaisten, kun ne istuu tuommoisessa kirkossa. Ja ne istuu siellä ja mä pomppasin ylös ja kaikki katsoivat, että mikä tuolle tuli nyt. Ja mä aloin niin rukoilemaan siinä sitä levolle lasken luojani minkä äiti oli opettanut, mutta se ei toiminut. Ja, mutta sitten mä aloin niin kuin omin sanoin siinä, siinä niin puhua Jumalalle, että jos tämä on totta, Jeesus, jos, tää, jos et saa vaan niin kuin pyhäkoulun kiiltokuva, mitä nyt aina liimattiin silloin, flanellotaulu ja kaikkea tämmöistä, että jos tämä on totta, Jeesus, anna mun synnyt anteeksi. Mä en halua joutua sinne huonompaan paikkaan. Sitten mä peläksyin ihan oikeesti, koska ensimmäistä kertaa kun mä rukoilin siinä, niin mä sain kokea, tiekkö, että semmoinen voima tuli, että mä tullisin, että hei nyt tämä onkin totta. Jeesus Kristus on totta. Ja ihan kun kattoi uloskin, niin tuntui kuin maailma olisi toisen näköinen. se oli se niin kuin mun ensi reaktio. Hmm. No mitä muuttu sitten? Muuttuko Hannu Lähtinen? No ei, ei hänestä mitään enkeliä tullut eikä tule koskaan tulemaankaan, että ihmisiä tässä ollaan, mutta kyllä se jotenkin semmoinen ilo ja todellisuus, Jumalaan Jumala on totta, elämällä on tarkoitus. Mä en ole mikään sattuma tässä maailmassa, vaan Jumala on mut luonut ja tai ihmeellistä. Siis, siis kaikki muuttui. että semmoinen niin tarkoitus elää ja voima elää ja toivo ja syy, miksi täällä ollaan, niin kyllä, kyllä se alkoi muuttuu. Tota, kyllä. Minkä ikäinen sä olit silloin? Mä olin silloin yläaste, yläasteella, mitä mä silloin olin, tota, niin sitä ikäluokkaa. Kyllä. No mitä sitten kotiväki sanoi, vai kerroiko siellä, että... Että Hannu poika on nyt antanut elämänsä suurempiin käsiin. Niin ei kukaan kerennyt sanoa, että tästä pitää sitten toitottaa toisillekin ja paasata. Mehän puhutaan siitä, mikä on tärkeää, eikö niin? Tuolla kun käy lätkämatsissa tai jotain, niin mä seuraan, miten vaikka Lahden pelikans pelaa. Ja kenelle se on tärkeää, ne puhuu pelikanssin pärjäämisestä kyllä mä, mä, menin suoraan sinä iltana vanhempien luokse ja kerroin, mitä on tapahtunut. Ja en mä sitä kovin selittämään. Sanoit sanoin, että nyt, nyt, tämä on totta, tämä juttu. Ja äidillä oli tippa siinä ja ne sanoivat, että hän sä oot hyvä, hyvä poika, että sulla menee koulu ja kaikki hyvin, että pari viikkoa ja sitten sit se alkaa niinku rauhoittua tuosta, että me autetaan, että kyllä sä tästä pääset irti kaikesta, mutta ei siitä sitten noin vaan pääse irti, eikä haluakaan päästä irti. Miksi haluaisi? Hmm. No mitä sä kävit koulussa ja onko sulla joku ihan kunnon ammattikin? Joo, mä oon sosiaalikasvattaja ammatilta, ja mä oon opiskellut teologiaa ja, ja tuota niin, johtajuutta jonkin verran ja sitten islam kysymyksiä, kun mä oon siinä maailmassa viimeiset pari vuotta parikymmentä vuotta ollut, niin on, on, opiskellut niitä asioita. Aivan. Me kuunnellaan nyt semmoinen laulu, mitä sä oot valinnut tähän karavani niin kulkee, ja tällä laululla on sun elämässä ollut jossakin vaiheessa tärkeä merkitys, ja jutellaan siitä sitten tuon laulun jälkeen. No niin, Hannu Lahtinen, kerropa sitten, mihin, mihin Jumala on sun elämää johdattanut. Sulla on ollut hyvin värikäs, värikäs elämä. Niin, mä tuolla skandinaavisessa turistikirkossa kerroin, että, että tosiaan niin kuin Annen kautta muutin sitten Keski-Suomeen ja asuttiin Suolahdessa ja Mulla oli se kaiken siis työelämä ja opiskelun loma, se oli aina se kysymys, että Jumala, onko sulla joku, joku juttu mun elämää varten? Ja mä aloin kyllä jo vaiheessa sitten silleen niin kuin aavistaa sen, että, että, meidän elämä vie semmoisten ihmisten pari, jotka ei koskaan kuullutkaan Jeesuksesta, Kristuksesta ja, ja tällä tavalla. Et monethan on kuollut moneen kertaan ja Eli voisiko sanoa niin kuin lähetystyöstä. Se alkoi tuleen ja sitten, sitten, mä näin eräänä päivänä semmoisen selkeän kuvan, jonka mä muistan vielä tuulla niin kuin eilisen päivä, vaikka siitä on jo varmaan 25 vuotta aikaa tai jotain. Ja, ja tota niin, aivan kuin verhot olisi avattu ja mä näin siinä ihmisiä ja semmoisia auringon pahtavia, tumma ihosia, ei mustia, mutta tumma ihosia ja, ja he oli hyvin tyhjiä ihmisiä ja, ja huusi apua sidottuja ihmisiä ja mä ymmärsin, että tämä on muslimimaailma ja siihen maailmaan meidän tie on sitten vienyt. Oliko sinä jotenkin ihan noinu islamin uskosia tai arabimaita tai miten? Voitko, voitko, järjellä selittää, mistä tämä polte näitä tummapintaisia ihmisiä kohtaan alkoi elää? No oikeastaan se oli ihan päinvastoin, että tuohon aikaan edes Suomessa ei vielä puhuttu, ei ollut mitään pakolais... Altoa, mikä oli nyt 2015, tai tälle eihän Suomessa edes tiedetty näistä asioista juuri mitään. Maa oli ihan toisenlainen, mitä tänä päivänä. Mulla oli hyvin kielteinen kuva kaikesta tuosta, enkä edes ajatellut mitään omalle kohdalle. Että mä olin kyllä sen verran tiesin, että tuossa maailmassa, islamissa maailmassa, mikä on tosiasia tänä päivänä, kun palvelen vainottuja kristittyjä eri puolilla maailmaa, niin, niin siinä maailmassa kristittyjä kohdellaan erittäin huonosti. Hyvin paljon vainoa on siellä ja näin, niin sen verran mä tiesin siitä, että ei mulla mitään sympatiaa tai halua ollut mennä heidän parinsa. Mites Anne, vaimosi, innostuiko hän ajatuksesta samalla tavalla sinuun, samoihin aikoihin? No Anne oli kyllä kokenut jotain vastaavia asioita jo aikaisemmin kuin minä. Ja, mutta hän oli ollut hiljaa eikä kertonut edes mulle siitä. Hän odotti, että, että Jumalan pitää puhua myös mulle. Ja meille on tullut hyvin konkreettiseksi että, että Jumala myös puhuu asioista. Että tämä ei ole vain mitään sellaista satujuttua. Että Jumala puhuu ja vaikuttaa asioita. Ja näin vuosien jälkeenkin näkee, että se on totta. Sä oot nyt töissä tota, Marttyyrien ääni yhdistyksessä, mutta te olette yli 20 vuotta ollut tuolla ilmeisesti Lähi-idässä ja missä te nyt olette, Pohjois-Afrikassa. Olette te asunut ihan jossakin Arabimaissa? Joo, me asuttiin tota, kuusi ja puoli vuotta suunnilleen Jordaniassa. Ja se oli semmoinen, missä me asuttiin perheenä ja, ja sinne, se oli se meidän ensimmäinen juttu, että sinne siellä me asuttiin ja lapset kävi koulua, oli tarhassa ja se, se oli mielenkiintoinen aika ihan nollaksi alkaa opiskelemaan arabian kieltä käytännössä ja, ja ympärillä, missä me asuttiin, ne niin oli, oli monia monia moskeijoita ja herätti siihen kuulu Allahu Akbaria. Ja, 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 kaikkea tällä, joskus oli vaikea päästä joulufiilikseen, kun ympärillä moskeoista kuuluu minareeteista rukouskutsuja kaikki näin. Ja siellä me sitten kerrottiin Jeesuksesta ja mä tiesin, että Jumalalla oli muutakin kuin Jordania. Siellä oli jo tosi mielenkiintoista olla. Ja ja kerran tota, niin kävi silleen, että mä tapasin yhden vanhan norjalaisen saarnamiehenen vaimonsa, jotka oli käymässä Ammanin kaupungissa. Ja kutsui heitä sitten kyllä Oli kiva nähdä vähän niin kuin naapurin poikia ja tyttöjä siellä ja joi meillä en kop kafe siinä ja sai vähän harjoittaa ruotsin kieltä. Ja yhtäkkiä tämä vanha mies sanoi, että kuule poika, että sun pitää lähteä Aleppoon kaupunkiin. Mä kysyin, että mikä, mikä se semmoinen Aleppo on? Tänä päivänä suurin hän tietää, miksi se Aleppo on. Se on Pohjois-Syyriassa, mutta silloin Syyrian tilanne oli erilainen. Ja sanoi, että sinun pitää lähteä kertoa Jeesuksesta sinne. Ja Mä ajattelin, että voi hyvänen aika, että Syyriahan on hirveä paikka. Ja, mutta sitten muutama kuukausi jälkeen oli semmoinen kristillinen tapahtuma Ammanissa, jossa oli kristitty eri puolilta Lähi-Itää koolla. Oli Irakista, Egyptistä, Libanonista, Syyriasta ja niin poispäin. Ja me rukoiltiin siellä lähi tilanteiden puolesta ja oli paljon ihmisiä paikalla. Mä tuntenu heitä kaikkia ja yhtäkkiä siellä, kun ylistettiin Jumalaa ja laulettiin, niin kaksi, kaksi tuota, niin henkilöä tuli ja tarttui mua ja sanoi, että anteeksi, että me häiritään sinua tässä laulun ja tämän kaiken aikana. He näki semmoisen kuvan, en kerronut mitä siinä oli, mutta he sanoi, että me tulemme Aleppon kaupungista ja koemme, että sinun pitäisi tulla auttamaan meitä sinne. Ja siitä alkoi, voisiko sanoa, aikamoinen seikkailu, Oikos näin voidaan sanoa. Ne oli melkoisia pusseja, joilla minä aloin matkustamaan Ammanista kauas Pohjois-Syyrian Aleppoon. Ja syyrialaiset kristityt ovat sanoneet mulle monta kertaa, että hän olisi et ymmärrä, millainen ihme se oli, että sä pystyi tuomaan sitä materiaalia sinne ja, ja varustaan kristittyjä Jumalan sanalla ja kertoo Jeesuksesta. Kaikki ne jutut ja muuta sinne Aleppon kaupunkiin. Kerrankin muistan, kun mä jouduin aina Damaskoksessa, eli Syyrian pääkaupungissa, vaihtamaan Aleppoa menevän pohsiin. Ja Siellä Damaskoksessa jonkun matkaa menemään taksilla, että pääsin sinne linja-autoasemalle kerran tämä taksikuski sitten, kun näki, että mä oon ihonen ja en ole sieltä päin, niin halusi rahastaa mut kunnolla. Ja, ja mä sanoin, että sori, että mä tiedän nämä hinnat, että mä asun täällä päin. Ja hän suuttui mulle niin paljon, että vei sinne Damaskon tuota, puhsiasemalle poliisien luokse. Siellä piti mennä ja sinne pussiasemalle vähän niin kuin lentokentälle, saat tarkastuksissa ja muuta. Ne vei mut sinne sivuun, missä nämä poliisit alkoi tutkia mun laukkuja. Mä ajattelin, että voi tuskaa, että mitä varten mä en antanut tolle, tolle tota, niin, niin, taksikuskille muutamaa ylimääräistä kolikkoa ja potkua persuksille ja lähtenyt siitä. Mutta nyt se oli myöhäistä ja, ja tuota, niin, ne oli alkamassa poliisitavaa laukkemaan, että tämä taru oli tässä sitten ja nyt käy huonosti. Niin silloin tuli eräs syyrialainen mies siihen ja alkoi puhumaan näiden poliisien kanssa. Ja ne poliisit katsoi mua ja yhtäkkiä ne oli iloisia sanoa, että rehlä Saida, hyvää matkaa mässelämi rauha kanssasi. Ja Tämä mies sanoi, että hei, tuu tuonne kahvilaan ja jutellaan siellä. Hän kysyi, että muistatko sä, mä, olen sanottu, että mä olen ikinä nähnytkään sua. Hän sanoi, että kuule, mä tuun Aleppon kaupungista ja sä edellisenä vuotena annoit mulle Injiilin, eli uuden testamentin. Hän sanoi, että nyt minä olen tämän luettuani minä uskon tähän samaan sanomaan. Ja mä ajattelin, kun mä näin sut tuolla, no, että sulla oli vähän ongelmia, niin mä ajattelin tulla vähän jeesaamaan Suomessa, että sukran, sukran, kiitos paljon. Ja, ja siellä Aleppossa oli hienoa aikaa. En olisi ikinä uskonut, että mikä myrsky sinne on tulossa. Tänä päivänä puolet kaupungista on tuhottu ja Syyrian sota, suurin katastrofi, toisen maailmansodan. Jälkeen Koin todella, että Jumala johdatti sinne aivan oikeaan aikaan tulla ja, ja, ja saimme auttaa siellä ihmisiä. Ja, ja Muistan aina, kun tulin tutuksi tällaisen käsitteen kanssa kuin muhaparaat, eli salainen poliisi, joka on erittäin pelottava käsite syyrissä. Tänäkin päivänä varmasti tuhansia tuhansia on tällaisessa maanalaisissa kidutus vankiloissa siellä ja, ja, tuota niin, he tekevät ihmisistä raunoita ja totti mut kyllä sitten puhutteluun siellä ja niin kuin kerroin tänään tuolla skandinaavisessa kirkossa, niin, niin Mohbarat kysyi, että kuka sinut on tänne lähettänyt. Ja minä suomalaisena kerroin, että no Jumala on lähettänyt. Hän kysyi, että no mistä sä tiedät, että Jumala on sulle puhunut? mä sanoin, että kun hyvä herra Mohabarat, minun Jumala on elävä Jumala. Ja hän on puhunut tästä asiasta. Ja hän kirjoitti ylös, että Jumala on sinut, hänet lähettänyt tänne. sitten hän kysyi, että no mitä sä oot tullut tänne tekemään? Ja tietenkään mä en voinut sitä avoimesti kertoa. Niin sitten sanoi hänelle, että olen tullut tuomaan tänne siunauksen. Siunaus on iso asia elämässä, jota Jumala tahtoo jokaista meitä siunata. Sinunkin elämäsi, jokaisen kuulijan elämää. Hän tahtoo antaa siunauksen. Kaikkea hyvää. Jumala on hyvä Jumala, häneltä tulee kaikki hyvät lahjat. Jumala on sellainen, joka odottaa vaan tiputtavansa kiven sun päähän ja kuumaa vettä ja kaikkea tällaista. Hän haluaa auttaa sinua sun elämästilanne mikä tahansa. Raamattu sanoo, huuda minua avuksi hädän päivänä. Sulla voi olla ihan mikä tahansa ongelma tai juttu elämässä. Huuda häntä avuksi hädän päivänä ja hän tahtoo auttaa sinua. Mutta sitten siinä sanotaan, että sinun pitää kunnioittamaan häntä. Eli kulkee hänen tietänsä ja Mä selvisin siitä tilanteesta sitten ja, ja kyllä sieltä on jäänyt paljon ihmisiä mieleen, joita Jeesus on auttanut Syyriassa. Ja kun näitä ihan viimeisten parinkin viikon tilannetta, katso järkytyksellä sitä, miten turkijoukot vyöryvät Pohjois-Syyriaan. Kaikki ne alueet Alepposta Häsäken maakuntaan, ne on minulle hyvin tuttuja alueita Ja siellä on paljon, jotka on kääntynyt Jeesuksen, Kristuksen puoleen. Heidän kotinsa tuhotaan, elämä tuhotaan. Monia minun ystäviäni siellä on äh, hakattu päät poikki, tapettu. Isis on tuhonnut heidän elämänsä. He tarvitsevat äh, meidän myötätuntomme ja apumme ja rukouksen tänä päivänä. Kuule Hannu, ihan semmoinen perusasia vielä tuota. Tuosta sä oot kristitty ja sä oot mennyt muslimimaailmaan kertomaan kristin uskoa. Eikö Allah ja Jumala ole sama asia, että, eikö se ole niin kuin, että kaikki tiet vievät Roomaan, että mihin tahansa uskot, niin perille pääset? Joo, sehän on hyvin yleistä tänä päivänä sanoa, että kaikki tiet vievät Roomaan ja kaikki uskonnot johtaa loppujen lopuksi samaan päämäärään, mutta, mutta se on niin kuin aika lailla itsensä petosta. Jos sanotaan näin, että tota, minä olen opiskellut Korania, hyvin paljon tutkinut sitä ja opettanut näistä asioista, missään siellä ei luvata rauhaa. Voisin kertoa esimerkiksi tällaisen esimerkin Sausanista, joka tulee Damaskoksista, hyvin vauraasta muslimiperheestä. Isä tunnettu professori maassa ja, ja tuota, niin, niin hän harjoitti omaa uskontoansa. Eräänä päivänä hän tapasi samassa yliopistossa tai mikä se nyt oli, ja eurooppalaisen nuoren tytön, joka kertoi Sausanille, että sinä voit saada rauhan Jumalan kanssa. Sausan sanoi, että kuka sulle tällaista luvan? No hän sanoi, että se on kerrottuna Jumalan kirjassa. No sausa ajatteli, että se Korani on se Jumalan kirja. Ja hän luki oman kirjansa uudestaan läpi ja sanoi koulukavarit, että ei siellä mitään rauhasta puhuta. Ja se on totta. Kun sinä tutkit Korania, sillä ei missään luvata sinulle rauhaa, varmuutta siitä, että saat syntisi anteeksi. Jopa islamin uskon perustaja, profeetta Muhammed, sanoi, että vaikka minä olen Allahin palvelija, minä en tiedä, mitä minulle tapahtuu kuoleman jälkeen. Hän pelkäsi kuolemaa, Hän pelkäsi joutuvansa helvettiin. Hän sanoi, että vaikka minun toinen jälkeni olisi paratiisissa sisällä, minä en tiedä, päästäisikö Allah minua Sinne. Islamissa ei ole toivoa, ei rauhaa, ei pelastusvarmuutta. Sausan sitten ymmärsi, että hänen koulukaveri puhui raamatusta. Hän sai luettavaksi sitten Uuden testamentin. Hän ihastui Jeesukseen, että puhu niin kuin nuoret puhuivat, että voi vitsi, Jeesus on hyvä tyyppi, Jeesus selvittää kaikki tilanteet ja oli sitten skandaali tulossa häissä, kun viini on loppu tai, tai ollaan myrskyssä ja paatti on uppoamassa, niin ei hätää, Jeesus selvittää. Vaikka Anoppi oli Pietari Anoppi sairaan, niin kyllä Jeesus hoiti tilanteet ja paransi. Hän ihastui tähän, mitä ihmeitä Jeesus teki, mutta... Hänellä oli ongelma se, niin kuin muslimille on, että heillä on paljon väärää tietoa Jeesuksesta. He eivät usko esimerkiksi sitä, että Jeesus on kuollut ristillä ja se muodostui hänelle ongelmaksi. Mutta sitten kävi tuolla, niin kuin mä oon nähnyt 20 vuoden ajan ympäri maailmaa. Mä oon ollut 62 eri maassa. Muslimit kertovat, minä näin Jeesuksen unessa, ilmestyksessä ja niin poispäin. Hän näki Jeesuksen. Hän näki Kolkatan tapahtumat. Hän kääntyi Jeesuksen puoleen. Ja tänä päivänä Sausanin tarina on pitkä. Hän palvelee Jeesusta. Hänellä on rauha sydämessä ja ilho. Kuule, tota, mistä se johtuu, että kristittyjä vainotaan ympäri maailmaa? Ja kuinka paljon? Onko sulla tietoa jotakin lukuja, miten kristittyjä vainotaan ja miksi? No, Kristittyjen vaino johtuu ihan siitä, että on olemassa kaksi todellista, Jumalan todellisuus ja sieluviluisen saatanan todellisuus. Ja tämä vihollinen, Jeesus sanoi, että on ollut varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Hän vihaa kaikkia niitä, jotka uskoo Jeesukseen, Kristuksen Jumalan Poikaan. Jeesus itse sanoi, että teillä on sama tie. Niin kuin minua vainottiin tässä maailmassa, niin teitäkin vainotaan. Tämä on ihan se raamatussa selkeästi kirjoitettu. Ja niin kuin mä kerroin tuolla tänään tuolla skandinaavissa kirkossa, niin kristittyjen vaino on iso juttu maailmassa. Ja on uskomatonta, miten vähän sekulaari media puhuu siitä. Mä kerroin tänään siitä Englannin edellisestä pääministeristä Jeremy Huntista, joka laittoi toimikunnan pystyyn selvittämään, mikä on kristittyön tilanne maailmassa. Ja meillä on martyriääni toimistossa tämä uusi raportti, selonteko, ja se hämmästytti meitäkin kaikista maailman vainotuista ihmisistä 80 prosenttia vainoista kohdistuu kristittyihin. Kristityt on maailman eniten vainoa kokeva ihmisryhmä, jopa 245 miljoonaa vakavasti vainottua ja eri asteisesti jopa 3,5 miljoonaa. Joku on sanonut, että noin joka viides minuutti, joka kristity, joku kristitty tapetaan. Tämä on hirveän iso juttu. Ja samalla tuossa raportissa kerrottiin se, minkä mekin tiedämme, että päättäjien, politiikkojen, vastuunkantajien on jostain syystä hyvin vaikea puhua tästä asiasta. Mutta me emme halua vaieta tästä. Me koemme, että me olemme kristittyinä yhtä perhettä. Me haluamme auttaa näitä ihmisiä kun minä olin sitten loppujen lopuksi lyhyt aikaa, lyhyen ajan vankilassa, siellä Lähi-idässä, iloitsin siitä, miten monet kristityt Suomessa rukoili meidän puolesta, miten oli lähisukulaiset, jotka meni Suomen ulkoministeriön, asiasta tuli kansainvälinen juttu. Ja silloin, kun asiasta tulee tunnettu, silloin nämä maiden hallitukset, jotka sortaa, ne reagoivat, koska he pelkää taloussuhteita ja muiden tällaisten huononevan. Minulle Suomen konsulaattissa tuli vankiselliin ja sanoi, että sinulla on pitkä vankeustuomio edessä. Jos minut olisi unohdettu sinne, kukaan ei mitään, se olisi voinut olla pitkä vankeustuomio. Oli ihmisiä, jotka tulivat auttamaan. Eräs riilankalainen äiti, Kuka länsimainen ihminen ei päässyt vankilaan. Riilankalainen äiti tuli ja toi minulle rahaa ja sanoi, että me haluamme auttaa sinua. Kun minä olin siellä, Anne oli poikien kanssa kotona. Paikallisia ihmisiä, muita monia, tuli auttaa meitä. Kaikissa käytännön asioissa, kun asiat meni huonoon suuntaan. Me haluamme auttaa niitä kristittyjä, jotka ovat menettäneet puolisonsa esimerkiksi tuolla on tapettu. Me autamme näitä leskiä, me autamme lapsia, joiden vanhemmat on tapettu esimerkiksi Dokonahavan koulua, Pohjois-Nigeriassa, Poko Haramin tuhoamia ihmisiä ja niin poispäin. Me haluamme auttaa heitä, kulkea heidän rinnallaan, tuoda toivoa. Jaapua. Hannu, kuunnellaan pikkupätkä musiikkia tässä välissä ja jatketaan sitten. Ja hyvät ystävät, olette kuuntelemassa Aurinkorannikon turistikirkon Oletko kuulolla ohjelmaa. Ja tänään mulla on vieraana Hannu Lahtinen Marttyyrien ääni rystä. Ihan nopeasti turistikirkon toiminnasta. Mä en tässä kovin pitkiä selostuksia pidä, etten vie meiltä aikaa. Mutta lehdestä löydätte meidän toiminnan ja sekä myöskin turistikirkon nettisivuilta. Perinteisesti meillä on aina tiistaisin kello 17 ja sunnuntaisin kello 13 on turistikirkolla tilaisuudet. Ja ensi viikon tiistaina siellä on, eli huomenna, Margareta Jägerhult. Ja hän puhuu Israel-asiaa todennäköisesti ja on, on kyllä mielenkiintoinen. Rova henkilö. Ja sitten viikon päästä sunnuntaina 3. päivä 11. Meillä on Mia ja Harri Joki ja se on tämmöinen musiikillinen Jumalan palvelus. Ja ensi viikolla mulla on täällä radiossa Mia Joki tähän samaan aikaan. Mutta Hannu, kerro jotakin esimerkkiä näistä tuota, niin, mitä te teette ihan lyhyesti ja sitten vielä jo, jotakin muuta. Mitä Marttyyrien ääni ry tekee ihan konkreettisesti ympäri maailmaa? Me toimimme Marttyyrien äänenä 68 maassa auttaen vainottuja kristittyjä, heidän perheitään, eturintaman evankelistit, jotka henkensä kaupalla kertovat Jeesuksesta, kun he ovat vankiloissa ja näin. No esimerkiksi, niin kuin mainitsin tuossa, Pohjois-Nigeriassa. Siellä on tämmöinen Dokona Haavan koulu. Nigerian kahtia jakautunut maa etelässä, Lagosissa on voimakas kristillisyys, mutta pohjoisessa islam nostaa päänsä. Meille kaikille tullut tiedotusvälineistä tutuksi muun muassa Boko Haram, tämmöinen al sisarliike, ISISin kanssa toimiva islamistiliike siellä on muitakin fulaanit ja tälleen näin, jolla on yksi ainoa agenda tehdä maasta islamistinen ja hävittää vääräuskoiset eli kristityt ja tälleen ja nostaa sharia-laki voimaan maahan. Nyt esimerkiksi siellä pohjoisessa on tapahtunut tälleen, että tapahtui näin, että Dokonahaavan kylään nämä islamistit, Boko Haramin porukka hyökkäsi yöllä ja yli 500 kristittyä teurastettiin heidän nukkuessaan. Ja siitä syntyi tietysti syvää surua ja kaikki tälleen. Ja tänä päivänä siinä vieressä on koulu, Dokonahaavan koulu, jota me tuemme. Näitä lapsia, joiden äiti ja isä lepää siellä joukkohaudassa. Me autamme näitä lapsia ja saavat lämpimän aterian joka päivä. Me varmistamme, että on laadukkaat opettajat, hyvä opetus. Ja kaikki näin. Viime vuonna esimerkiksi tuossa koulussa he pärjäsivät Nigeriassa niin hyvin, että eräskin poika oli numero kaksi tämmöisessä valtakunnallisessa koulujen välisessä kilpailussa. Lapset oppivat tuntemaan Jumalan ja Raamatun ja he saavat toivon elämäänsä. Sillä alueella kävin siellä niin oli hyvin vaarallista mennä sinne. Ihmettelin, kun olen Afrikassa ollut paljon viime vuosina, että tämä ei ole niin kuin normaalia Afrikkaa, on vilkkaita ilosia kyliä, joissa naiset kokkaa ja padoissa kiehuu ja lapset juoksee, ja on on niin kuin elämää ja metakkaa niinku olla pitääkin, mutta siellä oli äärettömän hiljaista. Kysy, että mitä nyt tapahtuu. Jälleen oli edellisenä päivänä 17 ihmistä tapettu. Ja tällaisella alueella tämä koulu on. Ja koulun läheisyyteen oli muodostunut ainakin neljä pakolaisleiriä. Menimme sinne marttyyrien äänenä ja tiedustelin näiden ihmisten tilannetta siellä. Osa oli muutamia päiviä aikaisemmin paennut eri kyliltä. Fulaanit, nämä Murslinin sissit, olivat tulleet ja tuhonneet heidän peltonsa ja polttaneet heidän asuntonsa. Ja, ja nyt he olivat tällaisilla pakolaisleireillä sitten ja haluamme auttaa näitä ihmisiä. Minulle jäänyt mieleen erityisesti eräs mummo, kutsun häntä noin lainausmerkeissä mummoksi. Hänellä oli sylissään sellainen ihan pieni vauva, ehkä kahden ikäinen ja huonoilla jaloilla hän oli onnistunut pakenemaan tuosta kylästä. Hän näki omilla silmillään, miten tänä, tämän vauvan äiti ja isä tapettiin. Me halusimme ottaa tämän vauvan aivan kuin ja hankkia hänelle kaikki, mitä hän tarvitsee. Hmm. Tämän tyyppisiä asioita me teemme ja autamme. Autamme Nigeriassa myös leskeyden puolisot on tapettu hänen muslimisissien taholta. Ja samaan aikaan me teemme jotain sellaista, joka minulle ennen olisi ollut täysin käsittämätöntä. Mutta me aivan niin kuin tuolla pakolaisleirillä, kun annoimme ruoka-apua näille paineille kristityille, en ole koskaan nähnyt sellaista, he rukoilivat näiden ihmisten puolesta, jotka ovat tuhonneet heidän elämänsä me haluamme viedä rakkauden evankeliumin, muuttavan evankeliumin, myös niille ihmisille, joiden kädet on verta ja vihaa täynnä. Ja tiedätkö mitä Tuula, meillä on jo ihmisiä siellä, näitä terroristeja, joiden elämä on muuttunut. Ja nyt he meidän kanssa vievät tätä samaa sanomaa eteenpäin monille ihmisille on hyvin käsittämätön juttu, että ihminen, joka kääntyy kristityksi, on valmis maksamaan sitä hengellään. Mä näin tässä joku viikko sitten TV7 semmoisen dokumenttiohjelman Irakissa surmatuista kristityistä papeista ja miten he kuitenkin haluavat kertoa evankelimia eteenpäin. Onko Kristuksen seuraaminen sen arvoista, että siitä kannattaa maksaa hengellä? kyllä se on, jos ajatellaan, mitä hän teki meidän puolesta. Kreivi Zinzendorf aikanaan Saksassa. Hän meni Düsseldorfiin, taiden näyttelyyn. Ja hän näki siellä taulun ristiinnaulitusta. Ja siinä oli alla teksti. Tämä minä teen sinun tähtesi. Mitä sinä teet minun tähteni? Se muutti tämän kreivin elämän ja antoi kaikkensa palvellakseen tätä ristin miestä. Se on sen arvoista. Siitä vuosia, kun sinä vastasit Jumalan kutsuun, kyllä, ja olit valmis antamaan elämäsi Herralle. Ja nyt kun sä katsot taaksepäin, sulla on vielä työvuosia jäljellä, olet keski-ikäinen mies, mutta onko... Elämä ollut sellaista, mitä sä nuorena ajattelit, että, että Jeesuksen seuraaminen, mitä sä tuo tullessaan. Kyllähän tästä on tullut pieni suuri seikkailu, kaikki mitä on tapahtunut. Ja, ja tota, pari-kolme vuotta sitten kirjoitettiin kirja, hän kutsui minua. Monet on kysynyt multa, että hän on koska noita sun elämässä, teidän elämässä tapahtunut juttuja laittaa kirjojen kansiin. Ja näistä ihmisistä, joita sä oot tavannut tuolla eri puolilla maailmaa. Ja mä sanoin, että mä en osaa kirjoittaa kirjaa sillä tavalla, mutta sitten Daniele Miettinen, joka oli... on, on tunnettu Kirjailija muut otti muun yhteyttä ja teki tällaisen kirjan. Hän kutsui minua. Ja kun sitä kaikkea, kun me tehtiin tätä kirjaa, niin kyllä semmoinen muistojen virta alkoi tulleen. Kyllä mä sanoisin, että mä tänä päivänä, niin mä en kadu ollenkaan sitä, että mä sanoin eräänä päivänä Jeesukselle, että tässä on minun elämä. Se on ollut vaarallista se ei ollut mitään täydellistä elämää päinvastoin. Mä en ole ollut aina mikään hyvä kristitty, mutta Jumalan armo on todellista. Ja siihen kannattaa turvautua ja se on aivan varmaa, että meidän Jumala on totta ja häntä kannattaa seurata. Hän antaa kaikista parasta elämää. Hän Hannu Lahtinen, millä perusteella sä aiot kerran mennä taivaan porteista sisään, kun sun aikas tulee täällä täyteen? En missään tapauksessa ainakaan sen perusteella, mitä mä olen tehnyt, vaan ainoastaan sen perusteella, mitä Jeesus Kristus 2000 vuotta sitten teki. Hän antoi kaikkensa kalliin verensä itsensä uhrina sitä varten, että meillä rauha olisi. Jumalan rauha, tietoisuus siitä, minun asiani ovat Jumalan kanssa kunnossa. Mites muuten tullaan uskoon? Joku meidän kuuntelija ajattelee, että voi minäkin haluaisin, mutta en tiedä miten. Mä ajattelin silloin joskus, että, että sitten joskus tai jotain muuta ja täytyy tulla jotain ja näin ja sitten vasta, mutta sitä ei kannata ensinnäkään sitä ei kannata niin kuin siirtää eteenpäin. Koska Raamattu sanoo, tänä päivänä on pelastuksen päivä. Ihan tässä vaikka tämän ohjelman aikana tai heti tämän jälkeen, sinä voit olla tietoinen siitä, että nyt on pelastuksen päivä. Jeesus Kristus tahtoo tulla sinun elämääksi. Ja miten se käy? Niin kuin minulla oli silloin kauan sitten, niin yksinkertainen rukous. Kysymys ei siis siitä, miten hienoja sanoja sä saat sanoa tai muuta. Jumalaan vain yhden rukouksen päästä sinusta. Sanot Jeesus, tässä minä olen. Kiitos, että sinä olet kuollut minun puolestani ristillä. Jeesus, anna mu synnit anteeksi. Tuu mun elämään. Haluan lähteä seuraamaan sinua. Siitä se lähtee. Hmm, näin on. Ja kaikkia Jumala ei varmasti sinne muslimimaailmaan johdata, mutta jokaisella on oma paikkansa tässä maailmassa ja Jumalan valtakunnassa. Aivan varmasti. Ja sinulle, joka halusit ottaa Jeesuksen vastaan sydämeesi, niin me täältä onnittelemme sinua ja toivotamme sinulle taivaanisen siunausta. Hannu, jos tämä olisi sun elämäsi viimeinen päivä ja viimeinen mahdollisuus sanoa kuulijalle jotakin, niin mitä se olisi? Älä siirrä tätä tärkeintä ratkaisua elämässäsi yhtään sekuntia eteenpäin. Tänä päivänä on pelastuksen päivä, sanoo Raamattu. Ota vastaan pelastus nyt. Kiitos Hannu. Oli kiva tavata sinua. Olisi ollut puhumista ja juttelemista pidempäänkin. Marttyyrien ääni toiminnasta löydät lisää tietoa tuolta netistä heidän sivuiltaan ja voit tutustua sitten Hannu Lahtiseen. Sieltä, sieltä löytyy muutakin materiaalia. Taivaisen siunatkoon teitä ja me tavataan taas sitten viikon kuluttua tällä samalla kanavalla samaan aikaan. Hei hei!